Kiitos. Tämä oli erinomaisen hienoa, että Jari virittää tähän valitsemisen vaikeuden filosofiaan. Me itse asiassa muutaman slaidin siitä samasta kentästä haluan, koska se, että mitä RAI-tiedolla valinnan tukena voidaan tehdä, se liittyy siihen kenttään ja sen ymmärtämiseen. Ja ensimmäinen oikeastaan, no itse asiassa ihan ensimmäinen on se Jarin kysymys, että mitäs jos valittaisiin, ettei tarvita mitään palvelua lainkaan, joka oli hyvä pointti, jota en oikeastaan ollut ajatellut, mutta joka on nyt, kun ne neuvojien markkinat ollaan oikeastaan rakentamassa osana tätä palveluohjauksen ja palveluneuvonnan käytäntöä, niin se yksi ratkaisu, joka palveluohjauksessa ja palveluneuvonnassa on syntymässä, kun kuulee, mitä näissä kokeiluhankkeissa on ja todellisessa toiminnassa tällä hetkellä tapahtuu, on, että merkittävä osa meidän avun tarvitsijoista löytää ratkaisun yhdessä tämän neuvojan kanssa, sellaisen ratkaisun, joka ei tarvitse pitkäaikaisia säännöllisiä palveluita, vaan selviydytään omin voimin ja läheisverkoston tuella. Jolloin se kysymys kuitenkin on, mitkä ovat ne vaihtoehdot, joista valita, ja yksi niistä vaihtoehdoista pitäisi olla se, että hei, jatketaan elämää omin voimin. Mutta se toinen osa on, että sen valinnan, mistä valitaan, niin jollakin tavalla pitää olla säännellyt markkinat, siitäkin Jari puhui. Ja se yksi sääntelyn osa on, että kaikkien palveluiden, joita voidaan valita, joita tarjolla on, pitäisi olla kelvollisia, standardin mukaisia. Kelvotonta ei pitäisi olla markkinoilla lainkaan. Onko tilanne tämä vai ei? Se on asia, josta ehkä voidaan toivoa, että meillä olisi kunnollista tietoa. Valvontaorganisaatiot tekee omaa työtänsä ja silleen hyvin. Yksi keino varmistaa sitä, että valinnan kenttä on kunnollinen, on, että joku järjestää kilpailun ja sitten meillä on kilpailutettuja tarjolla ja sitten valitaan niistä. Mutta toinen taso siinä on sitten se, että syntyy jonkinlainen palvelusuunnitelma, ehkä yhdessä tämän palveluneuvojan tai muun ammattihenkilön kanssa tai läheisten kanssa. Ja sitten mietitään, mistä haetaan palvelut, jotka täyttää tämän palvelusuunnitelman. Mutta ennen sitä on tehty se palvelusuunnitelma. Ja siinäkin on jo valintoja. Ja sitten tullaan siihen, että no, mitä sitten on tarjolla, ja se tieto siitä, mitä on tarjolla, on aina epätäydellistä, ja tästähän Jari puhui pitkään ja viisaasti. Ja kun on jonkunlainen ymmärrys siitä, että missä kentässä tehdään valintoja, ja nyt mä en edes rajaa tätä siihen, että kuka sen valinnan teki, koska valintoja tekee myöskin se ammattihenkilö, joka valitsee asiakkaan tai potilaan puolesta, jos ollaan sellaisessa maailmassa, mitä Suomi on ollut tähän asti. Hänkin valitsee, että nyt tarvitaan kotihoitoa ja tarvitaan tuon verran kotihoitoa, nyt tarvitaan kuntoutusta ja se tarvitaan tuolla muodossa ja Kela maksaa tämän verran ja tarvitaan tällaisia lääkkeitä ja tarvitaan tuollaista ympärivuorokautista hoivaa. Joku on tehnyt valinnan. Ja kaikki valinnat ei ole samanlaisia. Kun te menette markkinoille ja ostatte itsellenne talon, niin siitä on aika vaikea päästä eroon, jos se osoittautui hometaloksi. Siis jotkut valinnat on vaikeita peruuttaa ja se kantaa siis isoa riskiä. Ja tässä vanhusten palveluissa yksi iso tällainen ongelma on se, että päätetään muuttaa omasta kodista ympärivuorokautiseen asumiseen. Sitten se meni. Sitten ei enää ole muita vaihtoehtoja valittavaksi. Niin kauan kun valitaan keinoja, jossa asuinympäristö on
omissa käsissä, niin voidaan tehdä valinta uudestaan ensi viikolla tai ensi kuussa tai ensi vuonna. Ja sitten semmoinen, mitä kun puhutaan näistä valinnoista ja niiden kentästä ja tekijöistä ja perusteista, on hirveän vaikea usein hahmottaa, että mikä tahansa valinta, myöskin se valinta, että ei tehdä mitään, tai se valinta, että mennään sinne hierontaan, tai se valinta, että haetaan tämä palvelu Virosta. Kaikesta on sen seurauksia. Totta kai se seuraus, että sitten saatiin se palvelu ja se on enempi tai vähempi hyvää, mutta sitten on myöskin jotain muuta, jotain sivuvaikutuksia ja vaihtoehtoiskustannuksia sille, että ei tehtykään toisi. Ja näiden ymmärtäminen on valitsijalle usein hemmetin vaikeaa. Mutta kun mennään sitten siihen itse, että kaikki tämä vaikeus ymmärretään ja sitten kuitenkin mennään valitsemaan, niin mikä se on se peruste? Ja sitten sanotaan, että no mehän valitaan laadun perusteella. Mutta mitä hittoa se laatu on? On ainakin kolme ihan erilaista asiaa, mitä saa tarkoitetaan sanalla laatu. Yksi on se, että eri asiat ovat erilaatuisia. Siis se, että vaikka halutaan päästään samaan päämäärään, mutta ihan eri menetelmillä, niin silloin ne ovat laadullisesti erilaisia. Tai jopa jos toisella henkilöllä on ihan eri päämäärä kuin toisella henkilöllä, niin silloin se itse päämäärä on laadullisesti erilainen. Ja tämä on tärkeä osa sitä laadulla valitsemista. Se, että ymmärretään, että ei ole kysymys vaan hyvästä ja huonosta, vaan siitä, että minkälaista, mitä ollaan valitsemassa. Mutta sitten se iso alue, jota kaikki heti rupeaa ajattelemaan, kun puhutaan laadulla valitsemista, on se, että no mehän halutaan hyvää, ei me haluta mennä huonoon ravintolaan, eikä me haluta saada huonoa palvelua. Ja siellä sitten puhutaan niistä resursseista, siis henkilöstömitoituksista tai prosessista siitä, että tuliko asiakas, niin kuin saiko riittävän nopeasti ja saiko niin kuin ilman hukkaa sitä, että syntyykö riskejä ja mitä on tuloksia. Ja sitten meillä on normeja, jotka tätä asiaa auttaa ymmärtämään tällä vanhuspalvelualalla. Laatusuosituksia sen lisäksi, mitä perustuslaki ja muut lait ja se palvelun järjestämän tekemä kilpailutus ja siinä olevat sopimusvaatimukset. Ja sitten on se, mitä mä panen lainausmerkkeihin, ammatillinen laatu, joka siis helposti on sitä, että tuliko hoidettua ne asiat oikein, mitä hoitaa piti. Tuliko haavat hoidettua, tuliko ravitsemusongelmat ymmärrettyä ja niin poispäin. Se on siis moninaisia asioita tämä parempi tai huonompi kysymys. Se ei ole yhteen niin kuin valoisuusasteeseen tai punainen, keltainen, vihreä asteikkoon tiivistettävissä. Ja sitten kolmas asia ja ihan eri luontoinen asia on se kokemus siitä laadusta ja siihen liittyy se etäisyys ja kohtaaminen ja osallisuus ja onnistuminen ja kauneusarvot, joilla, jos oikein ymmärsin Jarin puheita, niin näillä on oikeastaan aika iso merkitys siinä, millaisia valintoja me tehdään missä hyvänsä roolissa, joko kuluttajana tai läheisenä ihmisenä tai jopa mitä me tehdään ammattihenkilöinä. Ja näillä perusteilla nyt sitten pitäisi ruveta rakentamaan sitä tietopohjaa, jolla joko meidän vanhukset tai heidän läheisensä tai ammattihenkilöt ja palveluohjaajat sitten tekee niitä valintoja siinä valinnanvapausmaailmassa, joka syntyy, jota me ei muuten tiedetä, minkä näköinen se on. Ne pelisäännöt on sen verran paljon auki, että yksityiskohdat ratkaisee.
jälleen kerran tässä, niin kuin englanninkielellä sanotaan kauniisti, the devil is in the details, jonka voi kääntää, että piru piilee pikkupiirteissä. Tämä, mitä tarkoittaa valinnanvapaus, ei oikeastaan vielä ole ymmärrettävissä, mutta ne pohjat on ymmärrettävissä, ja me katsotaan vähän sen esimerkkejä, minkä näköisiä tukia tietoa voi saada valinnan tueksi, jos sitä tarjotaan. Ja kanadalaiset vanhustenpalveluissa tarjoaa RAI-tietopohjaista tukea valinnan perusteeksi. On avoin vertailuportaali, jossa on kaikenlaisesta terveydenhuollosta, mutta Kanadassa kotihoito ei ole terveydenhuoltoa, niin silloin sitä ei ole siellä siinä joukossa, mutta laitoshoitotieto, siellä on RAI-tiedonkeruuseen perustuvat laatuindikaattorit, ja vertailtavina löytyy alueellinen ja toimintayksikkövertailu. He ovat valinneet 9 laatuindikaattoria tähän tarjolle, mutta ei tietoa henkilöstön määrästä. Ja se on hienosti visualisoitu. Tässä on kuva siitä yhdestä indikaattorista, kipua kokevien asiakkaiden määrästä. Meillä on tämä sama indikaattori RAI-välineissä, päivittäistä tai vaikeaa kipua kokevien määrä asukaskunnasta. Keskimäärin Kanadassa 8,5% pitkäaikaishoidossa, laitoshoidossa olevista iäkkäistä kokee kipua. Ja Hamiltonin alueella, jonka tähän nyt esimerkiksi valitsin, niin 10,9%. Ja siellä on myöskin aikasarjat näkyvissä suoraan, että Hamiltonissa kuinka ollakaan tämä yleinen trendi, että kivuliaisuus pienenee laitosväestön joukossa. Sillä alueella ei tapahtunutkaan sitä, mitähän minä tästä ymmärrän, miettii se valitsija. Kun siellä on sitten ne 8 muutakin laatuindikaattoria, ja siinä on sitten aikasarjat, ja ovat tehneet ratkaisuja, että tässä esitetään liukuvia 2 vuoden keskiarvoja, miksi, jotta siellä olisi riittävän isot määrät pohjalla niitä ihmisiä arvioitavana, että nämä olisi suunnilleen stabiileja nämä tiedot. Mutta tämän näköinen väline on siis olemassa ja toiminnassa, ja se ei ole hirveän vanha, se on muutama vuosi sitten tämän näköisenä olemassa, mutta se on jatkuvasti kehittyvä, ja siellä on paljon ongelmia, paljon tulkintavaikeuksia, mutta hienon näköinen, ja tällaista voisi ajatella meillä Suomessakin, on mahdollista. USA:ssa Nursing Home Compare, samoin avoin vertailusivusto, hyvin pitkä perinne osasta vanhainkoteja, niitä, jotka ovat Medicare-sertifioituja. Ja siinäkin on vuodesta toiseen tapahtunut kehitystä, ja viimeiset isot muutokset noin 5 vuoden takaa, kun sellaisia tietoja tehtiin julkisiksi, mitkä aikaisemmin oli tarjottu vain niille yksiköille itselleen. Sielläkin pohjalla on samanlainen RAI-tiedonkeruu, ja siellä on lisäksi näistä yksiköistä tietoa henkilöstöstä ja tietoja valvontatapahtumista ja moitteista. Heilläkin on valittu pieni joukko indikaattoreita, 9 indikaattoria lyhytaikaishoidosta, 15 pitkäaikaishoidosta, jolloin itse asiassa kansalainen, joka valitsee, niin joutuu valitsemaan tässä jo, mitä siitä tulee, 24 indikaattoria, josta tähän on poimittu muutama. Ja tässä on poimittu esimerkkinä Arkansas Little Rock, muistatte ehkä Bill Clintonin kotikaupungin, ja sieltä muutama vanhoinkotiyksikkö. Tämän näköistä taulukkoa löytyy verkosta, kun lähtee etsimään. Jos muuttaisin Little Rockiin ja mun vanhempani tarttisi siellä vanhainkotipalvelua, niin kuinka paljon on kaatumisia, virtsatieinfektioita tai kivuliaisuutta, jota muuten jenkkiläisissä vanhainkodeissa näkyy olevan vähän vähemmän kuin kanadalaisissa. Tuolla keskiarvo 6,3%, kun äsken se oli 8,5%.
Mutta paljon on numeroita, eikä hirveän helppoa tästä tehdä valintaa, että minnekäs minä nyt sitten vanhempiani suosittelisin, tarvitaan ne neuvojien markkinat. Ruotsissa ei ole RAI-järjestelmää käytössä, siellä on menty pikkusen toiseen suuntaan. Äldreguiden on luotu ja tarjotaan vertailutietoa erikseen palveluasumisesta, särskilt boende ja kotihoidosta. Ja siellä on voimakkaasti korostettu sitä koettua laatua ja asiakkaan osallisuutta. Ja siellä rakennetaan se kysely erillisten kyselytiedonkeruiden varaan. Ja siellä ei ole asiakasrakennetietoa eikä hoidon tuloksia, että se on hyvin vahvasti siitä, että kerrotaan, että tällaista meillä nyt on ja tällaisia asiakkaat valitsivat. Hyvä. Tuommoisia voitaisiin tehdä Suomessakin ja itse asiassa meillä on monien teidän käytössä RAI-vertailutietokantoja, mutta ne eivät ole tällä hetkellä vielä julkisia. Minna-Liisa tuossa viittasi siihen, että meillä on hyvät mahdollisuudet lähiaikoina saada niistä julkisempia, mutta se tärkeä kysymys on, että miten ne muotoillaan niin, että ne auttaa sitten oikeasti tätä valinnan keinoja. Ja siinä tulee kyllä hemmetin iso vaikeus, kun vertailu ontuu. Sen takia, että asiakkaat valikoituu näihin paikkoihin eri tavalla, jolloin kaikki indikaattorit näyttää erilaisilta. Historia on tuottanut eroja, jotka ei ehkä ollenkaan kerro siitä, että mitä minä nyt olen valitsemassa. Sekä sisään tulevat asiakkaat että ulos lähtevät asiakkaat. Asiakkuus päättyy eri tavalla eri paikoissa. Ja myös se palvelun sisältö voi olla erilaista. Ja sen palvelun sisällön ymmärtäminen on ihan hirveän tärkeä osa sitä valintaa, niin kuin mä tuossa alussa puhuin. Mutta onko sitten, kun meillä on käsitys siitä, että ollaan rajattu vertailu uskottaviin ja reiluihin, niin tuleeko siitä ymmärrettävää ja läpinäkyvää, että tiedetään mitä se on, mitä tarkoittaa nuo 6,5% tai 8,8% jostakin asiasta, onko se merkityksellistä mun valintani kannalla, ja sitten on se, että ne numerot on itse asiassa vähän sumeita, koska siellä on pieniä asiakasmääriä aina ja pieniä tapahtumia, ja sitten ihmetellään, että miten tämä vaihtelee näin satunnaisesti. Ja sitten osa niistä tiedoista saattaa vaihdella sen vuoksi, että organisaation pomot on sanonut, että meillä muuten RAI-arvioinnit kaikki täytetään niin, että asiakas on aina osallisena, riippumatta siitä, kuinka monta sanaa hän olisi sanonut. Tuntuuko tutulta? Ei ole kaikissa organisaatiossa näin, mutta se on mahdollista, varsinkin jos tilaaja edellyttää, että asiakasosallisuutta korostetaan. Koitetaan ottaa vähän olennaista esiin. Otetaan kotihoidosta muutamia esimerkkejä, ympärivuorokautisesta hoidosta muutamia esimerkkejä tuoreesta RAI-aineistosta viime keväänä kerätystä, viime talvea koskevasta aineistosta. Poimittu 5 suomalaista aluetta, semmoisia alueita, jotka valitsin ihan niin kuin yhtenäisen, asiakaskunta on jollain tavalla samanlaista. Heidän kotihoitoasiakkaidensa kognitio, CPS-keskiarvo, on selvästi heikompi kuin koko maan keskitaso. Siis kotihoitoasiakkaat on vaativia. Siellä on paljon dementoituneita ja paljon. Ja sitten tehty indikaattorilla pieni laskentatemppu suhteutettuun maan keskitasoon. Ja ensin katsotaan nopeasti, että onko asiakasrakenne vertailukelpoista kognition, arkisuoriutumisen, haurustilanteen, käytösoire tai läheisapu näkökulmasta ja sen näkökulmasta, kuinka paljon siellä mielialaongelmaa on. Kaikki siis sellaisia asioita, joissa isompi luku tarkoittaa enemmän ongelmia ja koko maan keskiarvo näkyy tuossa katkoviivalla ja näissä alueissa. Kaikilla on siis kognitiotaso hieman korkeampi kuin muualla. Ja itse asiassa muiden näiden mittarien osalta ei ole kovin iso ero näillä alueilla, paitsi sitten se mielialaongelmien esiintyminen on
hieman suurempaa Järvenpään ja Jyväskylän alueilla. Tämä on kotihoidon asiakaskuntaa. Ja ympärivuorokautisen puolen asiakaskunnasta näillä samoilla alueilla, siellä sitten järvenpääläiset näkyy selvästi hieman erilaisina, eli taas tulee se kysymys, että voiko nyt reilusti vertailla sitten niitä laatutuloksia ja niitä valinnan perusteita. Se valinta, mikä tästä itse asiassa tavallaan syntyy, on ei se, että kuka sen palvelun tuottaa, vaan se, että minnekäs mä muuttaisin vanhoilla päivilläni. Mikä itse asiassa on ihan tärkeä valinta. Mikä on ikäystävällinen kunta. Ja kotihoidon, ja nyt sitten, että mikä se olennainen on se hyvä asia, joka olisi se valinnan peruste. Ja mä oon nyt tähän tietoisesti valinnut teille tämän päivän teeman mukaisesti osallisuutta ja turvallisuutta kuvaavia tietoja RAI-välineistöstä, mitä siellä voisi olla. Osallisuutta teille kerrotaan palauteraporteissa, kuinka moni asiakkaista on osallistunut omaan arviointiinsa, tai siis te olette kertonut kustakin asiakkaasta, ja se lasketaan sitten tässä yhteen. Ja LTC, ympärivuorokautisen hoidon puolella, katsotaan vuoteessa elävien osuutta, ja kotihoidossa niiden osuutta, jotka ei pääse ulkoilemaan vähintään kerran viikossa, ei kun useammin kuin kerran viikossa, turvallisuudessa kaatumisia, sairaalahoito- ja päivystyspoliklinikkakäyntejä ja kipua. Ja kotihoidon puolella eroja on itse asiassa aika paljon. Erityisesti tuossa, että kuinka iso osa asiakkaista osallistuu omaan arviointiinsa. Ja jälleen tämä on rakennettu niin päin, että isommat arvot tarkoittaa ongelmaa ja pienemmät arvot tarkoittaa hyvää juttua. Ja näyttää siis kummallisesti siltä, että Hyvinkäällä ei ole tapana, että kotihoidon asiakkaat kauheasti osallistuisivat RAI-arviointiin, ja vastaavasti sitten näyttäisi siltä, että kaatuilijoita löytyy Järvenpäästä enemmän kuin monista muista näistä alueista. Ja tällä tavalla nämä ei tarvitsisi olla alueita, vaan ne voisivat olla siellä yksittäisiä palveluntuottajia, mutta silloin täytyy muistaa se pienten määrien sumeusongelma. Ja ympärivuorokautisessa hoidossa tuloksena on, että aika isoja eroja sekä asiakkaiden osallisuudessa että siinä vuoteessa elävien määrässä ja jonkun verran myöskin kivuliaisuudessa kaatuilijoiden osuudessa ei ole kovin suuria eroja. Auttaako tällainen tieto tekemään jotakin valintaa, jos se olisi avoimesti saatavissa ja julkisesti? Emme tiedä. Koska itse asiassa vaikka pisin perinne tämmöisestä avoimesta vertailuportaalista tällä alalla on Jenkeistä, siinä Nursing Home Compare on jo yli 10 vuotta vanha palvelu, ja siitä on tutkimuksia, mitä se vaikuttaa, mutta se tutkimusten kokonaisuus on aika epäselvää, että kuinka paljon se itse asiassa saa aikaan ohjausvaikutusta ohitse sen, että se etäisyys on tärkeä ja ne kauneusarvot ja muut sellaiset ideologiset jutut. No, kohti avoimuutta. Muistetaan, että tämä perustuu henkilötietoihin ja henkilötiedot on arkaluontoisia ja THL:n tehtävä on suojata niitä. Ja RAI-tiedot, me voidaan hyvällä omalla tunnolla sanoa, että kaikki yksittäisen asiakkaan tiedot on aina tiukasti suojatut. Ei ole mitään mahdollisuuksia, että ne vuotaisi tällaiseen julkiseen tietoon. Että turvallisesti siltä osin voidaan käyttää. Uusissa RAI-sopimuksissa, joita me ollaan nyt menossa tekemään, niin tämä sopimus antaa mahdollisuuden julkisuuteen, ja meillä on jo nyt se ymmärrettävyys, se selitystieto, mitä nämä numerot tarkoittaa, se on kenen tahansa verkosta nähtävissä. Mutta se ei riitä, vaan se pitäisi tehdä käyttökelpoiseksi. Siis se RAI-tieto pitäisi saada hyötykäyttöön, ja nyt siis sen valinnan pohjalle, kenen tahansa valinnan pohjalle ja myöskin sen palveluohjaajan valinnan pohjalle. Me tiedetään tähän astisesta RAI-vertailutiedon käytöstä, että hyvistä aikeista ja laajasta tietopohjasta huolimatta aika vaikea on ottaa sitä tietoa ihan oikeasti käyttöön, edes siinä oman toimintayksikön kehittämisessä.
Ja nyt sitten puhutaan sellaisesta käytöstä, jossa ei olla niin lähellä sitä tekemistä, vaan valitaan jotakin, jota me ei oikeastaan tunneta. No, tärkeä osa on sitä, että meidän pitää saada tämä uskottavaksi. No, sen osalta mä voisin melkein sanoa, että mikä tahansa tieto, jota ruvetaan käyttämään, se muuttuu uskottavaksi aika pian. Koska sitten rupeaa tulemaan kysymyksiä, että miten teillä on näin kummallisia numeroita siellä, ja sitten ruvetaan miettimään, että tehdäänpä raja-arvioinnin vähän paremmin ja huolellisemmin ja kattavammin, ja kuinka ollakaan sitten ne tiedot alkaa olla uskottavia. Miten me tehdään vertailut reiluiksi niiden ontumisvaarojen osalta, mitä mä äsken puhuin, ja mitkä ovatkaan vertailukohdat? Lopputulos on, että meillä on liian paljon tietoa, jonka varassa tätä vertailua ja valintaa tehdään. Tämä on oikeastaan ratkaisematon kysymys. Ops, nyt mä menin väärään suuntaan. Ja vaikka meillä on liikaa tietoa, silti puuttuu tärkeitä tietoja. Meillä ei ole tietoa siitä, mitkä on palvelun tuloksia. Onko henkilö saavuttanut sen tavoitteen, mitä kotihoidossa elämältään odottaa? Onko vähennetty ikävien tapahtumien määrää, siis esimerkiksi ennenaikaisia sairaalahoitoja tai kaatumisia tai infektioita tai jotakin muuta? Jaha, täällä näin. En tiedä, mitä täällä tapahtuu, mutta asiakkaan kokemuksista meillä ei ole tietoa siitä, että onko tämä palvelu hyvä vai ei. Eikä meillä ole tietoa osaamisen puutteista tai siitä, että jokin mahdollisuus, esimerkiksi kuntoutumisen mahdollisuus, jätettiin käyttämättä. Sellainen tieto ei ole olemassa. Joten ne, jotka olisi oikeasti tärkeitä, että mä haluaisin vanhemmilleni sellaista palvelua, että ihan varmasti hänen pienikin toipumisen mahdollisuus käytettäisiin hyväksi. Mistä mä löydän sen porukan, joka sen tempun tekee? Ei löydy, ainakaan RAI-tiedosta. Meidän täytyy tehdä jotain ihan muuta, että tämäkin mahdollisuus osataan käyttää hyväksi. Siinä on muutamia kysymyksiä, ehkä lähinnä keskustelun pohjaksi. Mitä ihmettä ollaan valitsemassa? Ja se ei ole vain se valinnanvapauden toteuttaja, kansalainen ja hänen läheisensä, vaan todellakin se valintaa tekee myös se ammattihenkilö. Kiitos. Kiitos Matille. Yksi kysymys, jos sallitaan tässä kohtaa. Okei, jätetään se vielä hautumaan. Meillä on tuonne viestiseinälle tullut kysymyksiä useampiakin, mutta mun mielestä Matti aika hyvin näihin suurimpaan osaan vastasi, mutta siellä on tämmöinen kysymys kuin, että mikä yhteys RAIlla on sote-uudistuksessa käyttöön otettaviin sote-tietopaketteihin? Se, ja vastaus kyllä joutuu olemaan, että niin kauan kuin RAI-tieto on niin läiskittäistä Suomessa kuin on, siis että meillä on laajoja alueita, joista meillä ei ole tietoa RAI-välineillä, ei ministeriö juurikaan voi, tai niin kuin sote-uudistuksessa valitut kansalliset ja valtakunnalliset indikaattorit ei oikein voi käyttää sellaista tietoa ohjaamaan paikallisesti. Se tietopaketti, joka ohjaa vaikka tätä maakunnallista uudistamista, niin sitten RAI-tietoa voidaan käyttää, kun se alkaa olla lähes kansallisesti kattavaa. Se ei ole tällä hetkellä, se ei ole ensi vuonna, se saattaa olla muutaman vuoden kuluttua ihan realiteettia. Mutta ne ajatukset, mitä tässä on, se, että meidän täytyy ymmärtää se palvelun laatu, ei kaikkien osalta, tai täytyy sekin ymmärtää, mitä kaikki kansalaiset saa, vaan sen mukaan, mitä se on ihmisille, jotka juuri tätä asiaa tarvitsee, siis palvelutarpeiden mukaan ymmärrettynä.
niin se meillä on mahdollista näyttää teidän kanssa yhdessä RAI-tiedon varassa. Eli se voidaan sanoa, että RAI-tieto toimii Suomen ei tämän ensimmäisen sote-ohjausindikaattorien perustana, mutta se toimii edelläkävijänä, että tämän näköistä tietoa tarvitaan ja voidaan tehdä, kun hommat hoidetaan hyvin. Ja silloin se on joko seuraavan tai sitä seuraavan indikaattorisukupolven asioita. Ja silloin olemme olleet edelläkävijöitä. Kiitos. Toivomme, että RAI vaan leviää. Löytyykö vielä kysymystä sieltä yleisöstä tähän kohtaan? Eli tänne tuli viestiseen, oli tällainen kysymys, kun määrittääkö MMSC-tulos, mitä palveluja saa, asumispalveluja tai muita sellaisia, riskilomakkeen tai väärintäyttämiseen on suuri. Haluatko Matti ottaa tähän kantaa? Joo. No siis MMSC-testi on yksi kognitiivisen toimintakyvyn testi, RAI-välineiden käyttäjät, niin kuin saman asian ajaa se, että katsotaan CPS-lukemia ja se, että tehdään yhdestä mittarista kriteeri on sille asiakasohjaajalle, joka sitten sanoo, että ei sulla oikeastaan ole valinnanvapautta enää, vaan nyt se supistui, koska sun mittariarvos on tämä. Tai että on joku muu mekanismi sille, että se kriteeri supistaa sun valinnanvapautta. Ei se näin toimi hyvin. Se auttaa ja ohjaa siihen, että ai sulla on noin iso kognitio-ongelma, sulla on noin hankala muistisairaus ja että ahaa sulla on lisäksi tuollainen arkisuoriutumisen ongelma ja ahaa sulla on pikkusen terveyden epävakausongelmaa ja ahaa sulla on tollainen läheisverkosto. Okei, nyt me voidaan tehdä sulle hyvä palvelusuunnitelma näiden varassa. Sillä tavalla se vaikuttaa. Mutta se sellaisena, että joku pistemäärä kertoo, mitä sä tarvitset ja mitä sä saat, niin se kyllä kaventaa ja huonontaa valinnan mahdollisuuksia. Hyvä, eli ei siis tuijoteta yhteen, vaan laaja-alaisesti. Meidän täytyy mennä eteenpäin ohjelmasta. Kiitos edelleen Matille ja jätetään näitä keskusteluun sitten tuonne tauolle. Nyt vaikka ollaan hiukan myöhässä aikataulusta, pidetään 10 minuutin tauko, eli 10 vaille takaisin täällä ja sitten jatketaan.